Aina kun mä piirsin Sanna Marinin, mä sain vihasta sähköpostia ja huutelua somessa, mutta kaikkein eniten vihasta palautetta on tullut, kun mä piirsin kerran Greta Thunbergin. Niissä näkyy, miten identiteettipolitiikkaa käytetään myös Suomessa, koska se argumentaatio meni jotenkin niin, että me tarvitaan nuoria naisia päättäviin asemiin ja niitä tulee kohdella niin kuin muitakin poliitikkoja. Mutta sitten kun kritisoidaan niiden poliittisia tekoja, niin sitten puolustaudutaan, että ette te voi kritisoida heitä, kun he on nuoria naisia.